Se on niin musta, ettei se erotu edes tästä videolta. Wow. Se on ihan sillä, että pitäisikö mennä takaisin. Mä menen takaisin tänne koppaani. Tai sitten en. Ei. Se lähtee katteen takaa. Kato. Sillä mä menen nyt katselemaan paikkaa. Onko sulla se hiekkaalikko tuolla? Juu, tuossa vessassa heti Onko se auki se vessa? Juu, raulaa. Vai ei oo? Kannattaa varmaan näyttää sisällä. Juu. Laittaa sinne vaikka jotain Menee heti vessaan kohta. hajuja tuolla. Häh? Et kannattaa varmaan laittaa jotain hajuja tuolla. Joo. Tai heinää. Meni jo vessaan suuntaan. Meneekö vessaan? Ei mennyt. Jäi tuohon katteleen. Tiiäs. Haistaako se ne rotot? Ei se ole vielä ainakaan huomannut niitä. Se on vielä ainakin ihan sellainen. Meidän tähän istuu. Nyt mä menen käymään vessassa. Ei, en mene. Nyt mä menen vessaan. Jahas, täällä on vessa. Okei. Tämmönen mä en oo tällaista ennen nähnyt. Jemmit. Pitäisikö ne paskalle? Kiva ottaa videolla. Joo. No, pitäisikö ne paskalle? Ei, mutta tästä otankin äänet pois. Ehkä. Sitä paitsi nää videot ei edes toimi mun koneella. Se ei sinne vessaan. Hyi sua! Jaska! Pääs paska! Onks sun pääs paska? Se menee siellä. Suomi on maailman puistoon. Pitäisikö sillä joku piilopaikka? En tiedä. Oho! Onks nää läski silleen? Joo.